äkkärää näyrästäjältä. Myytäin seksiläiset olisivat näpännyttäneet ja heittäneet sille. Aivan. Olen oikein kiitollinen ja niin edelleen. Antakaa mulle nyt se makkara, ei vainkaan tiedä. Olen sitä nyt se jälkkääni. Munan täytyy riistyä pölissimiehen höyssyyn. No jotenkin saadaan salakuljettu tuolta makkara kahveli läpi ketju. Mä kätkään sen käsilinan alle. Munan täytyy piestä älyshöyssyni. Päkkänä on säänyt häissemään valkosikkulilta. No toi nyt on pieni huoli kaikesta. Housut jalkaan ja jatkamaan kierroksen. Hän on varmaan tuliko sieltä uudestaan. Oh,